niin hei, kerron teille nyt tästä vakavasta pienestä asiasta. Eli minulla ei taida tulla videoita vähän aikaa, en tiedä, mutta ei niitä ole oikein toivottukaan, koska en ole mikään julkinen YouTubettaja. Anteeksi noista kohdista, LPS koulukiusattuista pätkimistä kohdista, plus en tiedä yhtään miten ne tuli tollain oudosti. Mutta niihin tulee pian muutos, koska minulla saadaan pian korjattua nämä. Niin joten tässäkin on nyt vähän huono laatu, koska en tiedä laittamaan tätä. Mutta tämän videon on editoitu, että täällä taustalla on musiikki, joten älkää ihmetelkää. Tämä video ei ollutkaan mitään kovin pitkä, mutta kerroin teille vain tuosta, koska jos te sitten kommenteissa alatte valittamaan minulle, että niin sitten minun pääni on irti. Mutta juu, laittakaa se. En tiedä, nyt voisi olla vähän parempi laatu. Ei olekaan. No nyt, mutta juu. Minulla on nuha vieläkin, niin anteeksi siitäkin kauheasti, kun se tässä taustalla nyt huomaa. Mutta juu, mä en nyt tiedä, mitä mä tässä sanoisin, mutta siis pahoittelen vielä tosi paljon niistä entisistä videoista, mitä tuolla tuli nuorasti. Mutta toivokaa tietenkin niitä vielä lisää, jos haluatte, niin sitten voi jatkaa niitä tekemistä, koska minun peilivideoita niin katso. Ja tiedättekö, oletko nähnyt sen LPS-elämää? Muista katsoa loppuun. Niin, jos te sen olette nähneet, niin minun kaverit oli siinä mukana, niin voitte pyytää mun kaveritten kanssa niitä videoita vielä lisää. Mutta juu, kiitos kun edes katsotte tämän videon, koska tää oli selitysvideoita. Joo, mä nyt editoin tän vielä nopeisella musiikkijutulla, niin sitten se pääsee lataamaan YouTubeen. Au! Mutta joo. Ai niin, ja sanoin vielä siitä Rokia-harjoilemassa videossakin oli vähän fail, mutta oli pakko saada kuvattua teille, minkälainen mun hoitopodi on. Eli semmonen se siis oli. Ja joo. Mulla on sormet rikki, mutta ketä se haittaa? En tiedä. Mutta joo, mä nyt lähden tästä editoimaan tämän videon sillä ihmeen jutulla. Ja joo, tää on sillä varmaan sillä puheenjutulla sitten kai. En ole varma, mutta mä katson sitten sen. Joo. No, nähdään. Hei hei.